Mitä mä sanoin? Mä oon aina sanonut sulle, mä näin siitä jätkästä heti sen. Muista, mitä mä sanoin. Mm. Mutta ajattele, nythän sä oot vapaa lähteä laivaukkojen kanssa tänä iltana. Niin varma asia vielä on, että tässä voi lähteä vieraiden kanssa painamaan. No. Siitä on otettava selvä. Mutta miten? Hei, nyt mie tiedän, sieltä auttaa minua. No, niin miten? No, nyt mie järjestän siulle keikan. Siusta tulloo miu yksityisetsiväsi ja rupia tutkimaan Aarnen petosta. Niin joo, mutta osaanko me? No osaan. Hei, no aattelin. Mutta sinähän tarvitaan joku lupa. Aattelin, jos mä jään kiinni, niin mitäs? Etä siellä mitään pahaa oteet. Siellä vaivihkaa varjostat muina miehinä. Saa sitä nyt kavulla kävellä. Siitä on saatava todiste. Se on saatava rysän päältä kiinni. Niin on. Mä oon samaa mieltä. Mutta tiedätkö mitä, hei? Mä varmaan joutun naamioimaan itteni jotenkin, jos mä mieheksi taikka laittaisin jonkun tietysti pitkän mustan no, hei. Naamarin tai jonkun. Eikö, sitä siellä vasta huomiota herätät. Se mä omana isse näis ja hankit miulle sen todisteen. No joo, mut kyllähän mun on jotain rekvisiittaa on keksittävä. Sä olit oikeassa. Silloin suhde, tässä on todiste. Se on se sama nainen, joka toi sen sieltä Lapista. Tiedätkö sä, toi kuva ei edes tee sille oikeutta. Se on luonnos paljon paremman näköinen. Sillä on herkät piirteet, se on solakka, se on hirveän nuori. Nuori ja tyhmä. No, en mä tiedä, ei nyt välttämättä, se on kirjastossa no töissä. No mitä se sitä kirjastoa jankuta? Miten kyllä sä nyt on kuuta? Mitä sä niin mulle alat huutaa? Eihän mä sulle mitään pahaa oot tehnyt. Siis nyt pidetään pää kylmänä ja mietitään jatkostrategiaa. Ei tässä ole enää mitään jatkamista. Kaikomään. Hepe, kuule, nyt kostetaan tää vääryys. Siinä siellä kyllä oot oikeassa. Mie en tätä asiaa tähän jätä. Oikein. Kuule, nimettömiä puhelinsoittoja, uhkailukirjeitä, pelottelua. Ensin hoidetaan se nainen ja sitten Aarne. Kyllä, mutta ei siihen mitään kirjeitä tarvita. Mie menen suoraan asiaan.